Moro, mä oon Tere Sammallahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta ja on pari päivää tullut taas semmosia uutisia, että on vaan pakko kysyä ääneen, että miksi suomalainen vasemmisto vihaa suomalaisten potentiaalista vaurastumista? Miksi rikastuminen on niin paha, että se paha asia, että se täytyy yrittää estää kaikin keinoin? Mä en ymmärrä, koska vasemmisto väittää olevansa pienitulosten ja köyhien puolella, mutta silti musta tuntuu, että se ei omalla veropolitiikallaan halua tehdä ihmisistä mitään muuta kuin pienitulosia ja köyhiä. Esimerkiksi SAK ja Vasemmistoliitto on nyt julkistanut omat vero-ohjelmansa vaaleja silmällä pitäen, ja mä en aluksikaan tiedä, että mistä lähtien SAK edes on ollut puolue. Mistä lähtien siltä edes kysytty, miten verotuksen täytyisi kehittyä. Toisekseen Vasemmistoliitto aika pitkälti komppaa, ja mulla ei ole pienintäkään epäilystä siitä, etteikö demarit hyppisi tasan tarkkaan Hakaniemen pillin tahtiin, koska demareiden ruorissa on kuitenkin entisiä AY-jyriä. Mä nyt luettelen niitä kaikkia tapoja, millä SAK ja Vasemmistoliitto haluaisi kiusata esimerkiksi yrittäjiä ja sukupolvenvaihdosta tekeviä yrittäjäperheitä ja kuolleita vanhempiaan periviä ihmisiä ja näin päin pois. Mutta yksi mikä herätti huomion, mikä molemmilla oli omissa ohjelmissaan, on varallisuusveron lanseeraaminen. Ja tää ei mulla mene ymmärryksiä. Mä luulen, että vasemmisto ei jotenkin ole yleisesti ottaen hoksannut tätä asiaa kauhean hyvin. Me ei tässä jatkuvasti globalisoituvassa maailmassa taistella toinen toistamme vastaan. Ei ole mitään järkeä ajatella, että toisen suomalaisen vaurastuminen olisi multa itseltä pois. Ei ole mitään syytä olla kateellinen heille, jotka tienaa enemmän tai jotka pääomia sijoittamalla vaurastuu tai joilla on omaisuutta ja näin päin pois. Meidän kaikkien pitäisi vaan kannustaa toisiamme siihen, että meistä tulisi parempia sijoittajia ja me opittaisi luomaan varallisuutta ja saataisiin työstä enemmän irti. Enemmän laskutettavaa mieluuteen sieltä ulkomailta. Me ollaan tässä yhdessä, me suomalaiset yhdessä muuta maailmaa vastaan. Se on se ajatus. Ei se, että me suomalaiset täällä keskenään riidellään täällä lilliputtivaltiossa kylmässä Pohjolassa. Siinä ei mitään järkeä. Meidän pitäisi yhdessä vetää samaa köyttä, puhaltaa samaa hiileen ja koettaa pärjätä tässä globalisoituvassa, kiihtyvällä vauhdilla globalisoituvassa maailmassa niin, että meillä menee paremmin ja me voidaan sitten käyttää sitä meidän varallisuutta meidän oman elintason nostamiseen ja myös ehkä toivottavasti myöhemmin auttaaksemme muita esimerkiksi teknologisten innovaatioiden ja koulutusvien ja tämmöisten kautta. Mutta ei tämmöinen niinku meidän itsemme henkihieverin verottaminen, tässä ei ole mitään järkeä. No sitten toinen asia, mikä, ja tätäkään mä en tajua, että kaikki tietää, että muureja rakennetaan kahdesta syystä. Vankiloissa muurit on sen takia, että ihmiset pysyis sisällä. Ja linnoituksissa muurit on sitä varten, ettei ihmiset pääsis sinne sisään. No nyt Vasemmistoliitto on sitten lanseeramassa jälleen kerran tätä niin sanottua arvonnousuveroa, eli maastapoistumisveroa, eli exit-veroa. Ja jokainen tietää, mitä semmoisen lanseeraaminen tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että tänne investoidaan vähemmän pääomia, suomalaisille tulee vähemmän mahdollisuuksia työllistyä, vähemmän mahdollisuuksia luoda lisäarvoa ja suomalaisilla yrityksillä menee yleisesti ottaen huonommin. Jälleen kerran. Vain vankiloissa muurit on sitä varten, ettei ihmiset pääsisi täältä pois. Ja mun mielestä nimenomaan verotuksessa tämä asia kannattaa pidettää hyvin hyvin tarkasti mielessä. Jälleen kerran, mä kysyn vielä tähän loppuun. Miksi vasemmistolle vaurastuminen on niin paha asia? Miksi rahan saaminen, miksi elintason nousu on hyvä juttu silloin, kun se raha varastetaan jonkun toisen taskusta ja annetaan tulonsiirtojen saajalle? Mutta miksi se on huono silloin, kun ihmiset omalla työllään, omilla pääomillaan, omalla nokkeluellaan, omilla sijoittajataijoillaan tekee sen arvonnousu? Miksi se on silloin paha? En ymmärrä. No, ei tästä tämä enempää. Mun teesi on se, että suomalaisten täytyy antaa vaurastua. Se ei ole keltään meiltä muulta pois. Joten jos haluatte parempaa veropolitiikkaa, niin vinkki vinkki. Sammallahti lähtee Uudeltamaalta eduskuntavaaleihin numerolla 169. Ei muuta kuin palataan ensi kerralla.
Se on moro. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Niin. Pulukin haluaisi kissaruoan ja kilipallojen verotuksen nolla. Niinpä.